Viime keväänä Kalpa siis pudotti Jypi tuossa hurjassa 7 pelin välieräsarjassa. Ja tämän kauden voitot 3-0. Kalpan uusi kausi käynnistyi hyvin haasteellisesti, kun paletti hajosi tuon viime vuoden hopean jälkeen melkoisen perusteellisesti. Ja syksy oli odotetun vaikea, mutta sittemmin kurssi on komeasti kääntynyt. Ja Kölli, oikeastaan kun mietitään niitä syitä, miksi Kalpa on viimeiset 2 kuukautta ollut pelannut yli 2 pisteen keskiarvolla, niin niitä syitä, niitä on totta kai paljon. Se ei ole vain yhden tekijän summa. No ei, siis tämähän se hemmetin helppo peli, että jos se olisi yksi syy ja sen korjaat, niin sun lähtee niin kuin homma lentoon saman tien. Eli lähdetään siitä, että maalivahtipeli on kuitenkin se isoin asia aina täällä ja jääkiekossa ylipäätänsä. Hovinen tuli tänne, pelannut aivan maagisesti ja ihan hirveät statsit hänellä. Valmennus on kiristänyt vaatimustasoa ja ei anna enää pelaajien pelaa aivan niin kuin sanotaan junnut viillättää tuolla. Ja siihen on tullut kiristystä varsinkin puolustuspelaamiseen. Siellä ei tapahdu enää sellaisia hajoamisia, ei lähdetä höntyilemään joka puolelle. Sitten erittäin hyvä täsmähankinta Ryan Wilson, joka pelasi muutama vuosi sitten vielä Coloradossa, viime vuonna Luganossa. Täydellinen ammattilainen, vähän tuommoiseen poikamaiseen puolustukseen tuo äijämäisyyttä. Muutkin pelitavalliset viilaukset, ei enää lähdetä niin yksioikoisesti puskemaan tyhmästi ylöspäin, vaan sitäkin on suitsittu. Hyvä, tulihan se sieltä. Nuorten pelaajien kehitys, ja se johtuu siitä, että tätä raameja on tiukennettu. He pysyvät paremmin raameissa ja sapluunassa. Johtavat pelaajat, muistetaan syksyllä esimerkiksi Jokisen vaikeudet. Ei tullut pisteitä. Tuntuu, että se painaa rinnassa, kantaa hirveätä taakkaa. Nyt on tullut todella hyvä 10 pelijakso, missä on syntynyt pisteitä ja maaleja ihan riittävästi. Tavit, Sebokit. Ja mä lisäisin tähän listaan vielä Alexander Ruutun. Kyllä, ja Kai Kantola muun kyllä, muassa tietenkin niitä on paljon. Eli Sami Kapanenhan puhui jo syksyllä siitä, että hän ei ole niinkään näiden nuorten pelaajien tasoon silloin, kun meni heikoiten. Hän ei ole nuorista pelaajista huolestunut. Heillä on se oma kehitysprosessi käynnissä, vaan enemmänkin ehkä osoitti silloin, että kokeneiden pelaajien pitää laittaa enemmän pöytään. Nyt kokeneet ovat sieltä tulleet ylöspäin ja samaan aikaan tämä nuorten pelaajien prosessi on mennyt odotusten mukaan, niin tästä se iso pallo sitten syntyy. Joo, ja yli odotusten oikeastaan. Että ei voi sanoa, että mä olisin ainakaan odottanut, että tammikuun tässä vaiheessa Kalpa taistelee sijoista 5-6 ja niistä niin kuin suorasta pudotuspelipaikasta. Että kyllä se niin, kuin niin karu oli se, että 10 jätkää lähtee tuosta paras pelaajaa. Niin on siellä tehty hienoa, hyvää työtä, se on ihan selvä. Tässä ihan konkretiaa 1 piste keskiarvo ensimmäisistä 16 ottelusta ja sen jälkeen viimeiset 19 ottelua 2.16. Ja kun äsken puhuttiin noista eri joukkueiden keskiarvoista, niin edes todella tämän hetken kärkijoukkue Kärpät ei ole koko kauden otannalla pystynyt tuollaista tahtia vetämään, mitä Kalpa edellisen kolmanneksen. Eli se kertoo, kuinka vahvalla tasolla tämä joukkue oikeasti on pelannut. Viime aikoina siellä on ehkä pientä sellaista notkahtelua ollut, muun muassa Kärppiä vastaan tämä 5-0 johdon menettäminen täällä, vaikka jatkoaikavoitto tuli. Ilvestä vastaan parimaalin johdon menetys, mutta nämä varmasti totta kai pitkän kauden aikana kuuluu joka joukkueelle, tulee vähän tällaista välillä. Joo, ja sitten siellä on ollut kuitenkin vaikea jakso siinä mielessä, että siellä on nuorten maajoukkueessa ollut pelaajia, ulkomaalaisia ollut omien maajoukkueiden turnauksissa kyllä mukana, muutama loukkaantuminen, ja silti Kalpa on klaarannut tämän todella vaikean jakson ihan siedettävästi.